Mun nimi on Riina-Alisa, mä oon 28-vuotias, mä toimin integraatiospesialistina Solitalla ja mä oon nyt puoli vuotta ollut täällä Performance Unitin valmennuksessa. No mulla oli vähän mulla oli kaikenlaisia kipuja ainakin. Mulla oli jaloissa vuoden ajan ainakin ollut kaikenlaista kipuilua. Ja muutenkin oli vähän vaikea olla omassa kehossa, oli sille epämukava olo. Ja mulla oli semmoinen olo, että jotain pitää asialle tehdä. Matka on kyllä mennyt tosi hyvin. Aika on mennyt hirveän nopeasti, että ei edes tunnu siltä, että puoli vuotta olisi mennyt. Alussa oli tietenkin haastavinta, kun joutui ruveta muuttamaan niitä omia tapoja. Se on toki aina haastavaa ja vaatii semmoista tietynlaista voimaa ja rohkeutta. No kyllä varmasti se, että on just oppinut niitä uusia terveellisempiä tapoja ja niistä on saanut pidettyä kiinni tosi hyvin. Että just kaikki, että yrittää vaan kävellä enemmän, että 10 000 askelta päivässä, niin ihan jo se tuntuu, että on tehnyt tosi paljon. Ja yksi iso juttu myös on ollut vaan se semmoinen jonkinlainen muutos ajattelussa sen niin kuin ruoan suhteen, ruoan ja treenin sen yhteyden suhteen. Että ehkä aiemmin on enemmänkin ollut sellaista ajattelutapaa, että treenaamalla poltetaan niitä kaloreita, mutta nyt se on tämän valmennuksen kautta enemmän kääntynyt siihen, että syö sillä tavalla, että jaksaa treenata ja että se tukee treenaamista. Et se on ollut myös tosi iso ja merkittävä muutos kyllä. Yksi tärkeä oppi on ollut myös se, että ei syö niin kuin itseään liian ähkyyn jatkuvasti, vaan syö sopivan täyteen itsensä säännöllisesti. Et sitäkin oli ehkä aiemmin, että tuli syötyä jossain lounasravintolassa käydessä itsensä ihan tosi ähkyyn. Ja sitten totta kai on loppupäivän tosi väsynyt ja vetämätön olo, eikä niin kuin oikein töitäkään jaksa tehdä, eikä oikein mitään jaksa. No tärkeimpänä varsinkin tähän niin kuin lähitulevaisuuteen on tietenkin se, että pystyy pitämään näistä opituista tavoista kiinni. Sitten on toki nyt tässä treenaamisen kautta on tullut kaikenlaisia treeniin liittyviä haaveita, just niin kuin ensimmäisen raakaleuvanvedon saaminen ja voimatasojen kehittäminen erinäisissä nostoissa. Ja toki nyt vähän alkanut tulla haaveita siitä, että ehkä joskus voisi jotain CrossFit-kisailua, jos jollain tasolla tehdä. Se on tällä hetkellä myös haaveena. Ja toki mä odotan sitä, että mä pääsen ostamaan uusia sopivia kivoja vaatteita, jotka istuu hyvin. No ihan sieltä niin kuin valmennuksen alusta asti ja ekoista näistä käynneistä asti mä jotenkin sain semmoista niin kuin luottamusta itseeni. Tai niin kuin just niin kuin valmentajan kautta ja sen valmennuksen kautta ja sen niin kuin kannustuksen ja tsempin kautta saanut sitä luottamusta niihin omiin kykyihin, niin fyysisiin kuin henkisiin kykyihin. Että niin kuin kroppa oikeasti pystyy tosi moneen ja siinä on vahvuuksia, että se ei ole mikään kyvytön lihaskasa, vaan siinä on oikeasti potentiaalia. Että on just alkanut näkemään itsessä sen potentiaalin, että pystyy oikeasti vaikka mihin, vaikka siihen leuanvetoon vielä joku päivä, joka on ollut semmoinen, mihin ei aiemmin ole itse edes oikein uskaltanut uskoa. Se on ollut myös tosi iso juttu, että on saanut sitä toivoa myös itselleen itsensä suhteen. Se on ollut iso tekijä myös siinä, että on jaksanut jatkaa ja painaa eteenpäin.